oli pakko pumppaa maitoa, kun hän on niin kärttyisä, hän vaan itkeskelee. On itkeskellyt pitkintä lentoa ja ei oikein mikään kelpaa hänelle. Ei kelpaa oikein toi pullomaitakaan. Mutta meillä on täällä uunapeli. Aha, ai siis mulle toi vai? Vaikko toi Aadalle? Aadalle. Ah, okei. Okay. Väsyttääkö? Me nukuttiin ihan älyttömän vähän. Siis ehkä joku yhteensä tunti. Tätä lapsia pienskettää niin paljon, että ne nukahti tosi nopeasti illalla, mutta ne on heräillyt tässä aika paljon yön aikana. Tai ei nyt paljon, mutta jonkin verran. Riittävän monta kertaa. Niin. Heitäkin vähän jännittää toi. Kohta he saavat herätä lopullisesti. Kello on nyt. Tuon verran 4 suurin piirtein lähetään. Vaikka meillä on silleen iso auto, niin se luo kyllä oman tetriksensä taas siihen, että me saadaan kaikkien matkatavarat mahtuu tänne näin. Sekä ihmiset kuin 6 ihmistä tulee kuitenkin kyytiin. No niin, me ollaan kohta lentokentällä ja lentoasemalla. Mikä fiilis, Tommi? Hyvä. Jäskettääkö? Hyvähän se jo. Mä meni yllättävän hyvin toi aamu. Päästiin kaikki ajoissa sieltä sängystä ylös ja lapset on ihan älyttömän virkeinä. Mikä on tosi kiva. Vauvakin on virkeä. Tästä on hyvä, hyvä lähteä. Me ollaan ostettu meidän autolle parkki, niin mennään nyt sinne ekana. No niin. Mitä? Ota vaikka vaunuiski. Ota vaunuiski. Siitä kiinni, hyvä. Tai. Me ollaan vähän jäljessä näiden pikkusten kanssa. Niin. Tommi, Isla ja Aada menee tuon edessä. Mutta lentokentällä ollaan. Ei, Kreikassa on kesä. Löytikö? Aani, te ootitte vaan meitä. Ei jäädä tähän, lapset. Jatketaan matkaa. Joo, siitäkin. Hyvä. Hyvä. Mennään seuraavaksi tuon turvatarkastukseen. Käännytään ympäri, mennään sinne päin. Noin. Päästiin turvatarkastuksesta läpi ja saatiin kehuja meidän matkarattaista. Tosiaan nää saatu Sypexiltä ja toi turvatarkastaja sanoi, että ne on ainoat matkarattaat, mitkä pääsee läpi. Eiks ollut? Ainakin, jotka menee sen laitteesta läpi. Jos. Joo. Hän sanoi, että nää on niinku parhaat ja hän tykkää näistä eniten. Hän sanoi, että hän tunnisti nää heti, kun meillä oli nää. Hamas istuu nyt siinä. Millä on siellä sylissä? Niin. No, me oltiin sen verran nopeita, että meillä on tässä nyt 2 tuntia aikaa. Mennäänkö aamupalalle? Mennään. Mennään etsiin. Mä en tiedä vielä. Mennään etsimään, että mistä täällä on aamupala. Pysäyttiin nappaa vähän aamupalaa. Lapset on tuolla katsomassa lentokoneita. Mutta saatiin vähän aamupalaa. Kello on nyt 5:50 aamulla. Ja kaikki on ihan virkeinä. Erityisesti sinä. Sopivasti taas nukkua aikaista, kun lentokone lähtee. Mä olin Milan kanssa ryhmä ykkösessä, niin mä pääsin hänen kanssaan menemään nyt yksin ekana. Tai oli tässä muutama muukin, mutta Tommi, Aada ja lapset oli ryhmä nelosessa, niin Milankaan nyt varastat meidän paikat. Mun on pakko antaa erityiskiitos Finnairin Stuartille, joka oli menomatkalla tuossa lennolla mukana. Nimittäin hän tuli juttelemaan mun kanssa ennen kuin tuo lentokone lähti lentoon. Ja tsemppasi siinä hirveästi, että jos vauva itkee, niin se ei haittaa yhtään, että maailmaan mahtuu ääntä. Ja jos he voi mitenkään meitä auttaa, niin he jeesaa sitten. Ja se oli siis aivan ihanaa. Siis mulla tuli siitä jo heti niin paljon semmoinen huolettomampi olo, koska kyllä mua jännitti tosi paljon se, että jos vauva itkee ihan hirveästi tuon lennolla, niin miten stressaavaa se sitten oikeasti on. Ja vauvahan itki aika paljon, että hän tuossa menomatkalla itki tavallista enemmän. Hänellä oli tosiaan tulossa hampaita sopivasti tähän meidän reissun starttiin.
niin hän varmaan itki niitäkin. Mutta sitten kotimatkalla tullessa hän nukkui melkein koko ton matkan. Eli se oli paljon helpompi sitten. Ehkä se oli vauvallekin jo tutumpi homma. Mä myös pumppasin vauvalle maitoa kesken ton lennon. Nimittäin hän ei rauhoittunut ollenkaan rinnalle tuon lentokoneessa, mikä oli vähän yllättävää. Et ehkä sellaisenkin kannattaa varautua vauvan kanssa. Isommat lapset viihtyivät aika hyvin, toi meidän lento kesti 4 tuntia, heillä oli aika paljon puuhaa ja he vaihtelevasti sitten oli niiden parissa, niin toi menomatka meni heidän kanssa silleen ihan sujuvasti. Meillä oli ladattuna heille leffoja, sarjoja, äänikirjoja, sitten heillä oli puuhakirjoja, pelattiin korteilla, jonkin verran leikittiin Tomaksen kanssa niin leluilla ja sitten ihan vaan ihmeteltiin maisemia ja juteltiin ja leikittiin kaikki erilaisia arvausleikkejä. Mutta summa summarum, paljon tekemistä. Sitten itselle semmoinen rento fiilis, ettei stressaisi itse hirveästi. Ja jos vauvakin itkee, niin kyllä varmaan kaikki ymmärtää siellä lentokoneessa, että vanhemmat tekee kaikkeensa, ettei se vauva enää itkisi. Yrittää vaan ajatella itsekin silleen. Ja sitten jos saa lapsen nukkumaan, niin se on sitten ihan paras. No niin, nyt me ollaan täällä hotellilla ja lento meni tosi hyvin, paitsi että Mila itkeskeli aika paljon ja sitten mulla meni sellainen hermot siinä lopussa, koska me ei päästykään sieltä, tai siis kun se oli silleen, että yksi rivi kerrallaan ja eihän se mennyt silleen, ja sitten kun mä oon vähän kokematon lentäjä selkeästi, koska mä luulin, että me mennään niinku yksi rivi kerrallaan. Sä luulit, että ihmiset noudattaa sääntöä. Joo, ja siis me ei päästy sieltä, siis me ei vaan päästy sieltä, koska me oltiin hitaampia lasten takia ja sitten mä olin ihan silleen, että voitaisko me päästä ulos sieltä, mutta päästiin. Päästiin. Eikä oltu, ei jääty jumiin. Ei todellakaan. Eikä olisi ollut mikään kiirekkää kyllä. Joten ensi kerralla ihan rauhassa. Mut joo, ihan olla täällä. Huomenna tulee seuraava video tätä sarjaa, meidän reissuvlogisarjaa. Muista tilaa kanavani, että missä on näitä reissuvlogeja ja paina videoita peukkuun, jos tykkäsit tästä videosta. Moikka!